Anna mun olla. Mä oon tosissani, Osku. Ota matolääke, vaihda maisemaa. Mulla on kiire. Hei, haluutsä leikkiä? Hyvä. Sä voit olla mun uusi astronautti. Hyppää paljuun, niin mä ammun sut sitten avaruuteen. Tosi helppoa, hei. Kuule, mä heitä sul palloskin sinne. Seuraa palloa, hyppää sankoon. Kyntiin, Osku. Kas näin. Tule tänne, hyppäät sankoon ja autat mua. No nyt. Ei, hyppää tänne sisään, tänne. Ei ala koske. Meillä on ongelma. Osku, pois sangon päältä. Voisit sä poistua sangon päältä, ole hyvä. Okei, otetaan uusi leikki. Sen nimi on Minun kynteni sinun ahterissasi. Tänne, takaisin, tule nyt! Mä lupaan, että mä käytän vaan vasuria, hei. Jos mun jalat olis pitemmät, mä olis jo tavoittanut sun tänne. Odota nyt vähän, hihdasta. Kappas vain. Nyt jäit kiinni, pallero. Hei, Luka. Onks sulla uusi ketju? Kamu, näyttää hyvältä. Ja sä kans, oot sä treenannut? Olen odottanut tätä vuosia. Onks ne tavallisia vai koiran vuosia? Irti maastollakki! Sä olet pelkkä... Luka, tässä on Osku. Osku, Luka. Luka, tee mulle palvelus ja syö Osku, ole ketju. Karvinen, onko kaikki hyvin? Kyllä kai. Luka syö Oskun lounaaksi. Ilman Oskua sinusta olisi tullut Lukan purulelu. Niin, se pelasti sun hengen. Osku on sankari! Koska mua ei revitty paloiksi. Ei, Osku on imbesilli, kunnes toisin todistetaan.